No nyt lapsukaiset. Eli tällaisella liikesarjalla, tällaisella koreilulla te ette tee yhtään hevon vittuakaan. Koska tää nyt kuitenkin vissi on olevina kuva. Kerrataan kädet näin. Tämmöisen asentoja. Ja rakennetaan tuolla ihan lähellä. Ja sitten vedetään niinku. Toi vaan niinku käsky, että anna mulle turpaa. Koska ei kukaan turpaa halua saada, niin ei kannata vittu korella.